Tervetuloa Studio Kryptaan. Tänään meillä on aiheena valtakirkko vai vähäinen kirkko. Lähetyshiippakunta on tällä hetkellä itsenäinen luterainen kirkko ja tie tähän on ollut vaiheittainen. Tällä hetkellä on mietinnässä rekisteröityminen uskonnolliseksi yhdyskunnaksi ja jäsenyysasiat ovat mietityttäneet. Näistä asioista täällä meillä on keskustelmassa piispa Risto Soramies. Tervetuloa. Kiitos. Kun mietitään, että minne ollaan menossa kirkkona, niin on hyvä miettiä, että mistä ollaan tulossa. Niin ajattelen, että voitaisiin ottaa tämmöinen katsaus lähikirkkohistoriaan ja tehdään se perehtymällä sun historiaan. Eli sinulla on tässä pitkä kokemus ja lähdetään ihan sieltä alusta, että minkälaiseen kirkolliseen todellisuuteen sinä synnyit tai tulit silloin liitetyksi kasteessa? Joo, me kastettiin huhtikuussa 1947. Olin silloin jo melkein puoli vuotta vanha. Sekin kuvaa sitä aikaa. Silloin ei saatu sukua niin vaan kokoon niin helposti sodan jälkeisenä aikana. Ja varmaan sen takia mun vanhempani joutuvat odottamaan vähän ristiäisten kanssa. Ja minut kastoi ihan maailmallakin tunnettu Lennart Pinomaa. Hän on myöhemmin opiskellut Saksassa, niin sielläkin teologipiirit tunsi hyvin Lennart Pinomaa. Hän oli silloin Käpylässä pappina. Ja mä oon perheen neljäs poika ja meillä ilman muuta isä ja äiti, niin kuin siihen aikaan muutenkin, ilman muuta päättivät, että minut kastetaan. Ei se ollut edes kysymyksenä. Ja voisi sanoa, että mun vanhemmille se tapahtui tietynlaisen vakaumuksenkin takia. He kunnioittivat kirkkoa ja kristinuskoa ja meillä oli Raamattu hyllyllä ja virsikirjakin ja radiosta kuunneltiin ainakin silloin tällöin Jumalan palvelus sunnuntaisin, vaikka me emme kyllä käyneet kirkossa, ei meillä ollut sellaista tapaa. Ja silloin elettiin vielä sitä sodan jälkeistä aikaa, jolloin sodan kauhut oli vielä muistossa ja kirkon puoleen käännyttiin silloin, Jumalan puoleen käännyttiin tietoisesti ja moni joutui osallistumaan sitten surujuhliin kirkossa. Kaatuneita oli paljon ja aika oli vakava. Ja se kaikki oli vielä hyvin muistossa silloin pari vuotta sodan päättymisen jälkeen. Ja voisiko sanoa, että kirkolla oli aikamoinen auktoriteettikin silloin. Ajattelen lähinnä hyvässä mielessä, mutta varmaan siihen liittyy jo vähän sitäkin, että ihmiset ei ollut niin innostuneita semmoista herrakirkosta, mutta ehkä enemmän kuitenkin positiivisesti ajateltava se kirkon auktoriteetti silloin vielä. Kirkko uskoi itse siihen, mitä se saarnasi. Ja se otettiin vakavasti. Joo. No mitä sitten, kun siitä kasvoit, niin mikä oli suhteesi siinä? No silloin sitten koulussa tietysti uskonopetus oli todellakin tunnustuksellista. Ja joka aamu oli aamuhartaus, jossa veisattiin virsiä, jossa minäkin olen oppinut virret, mitä osaan ja tietysti kirkossa jumalapauksesta myöhemmin oppinut, mutta silloin tuli semmoinen tietty varasto tuttuja hyviä virsiä koulussa opituksia. Sieltä opin sitten katekismuksia ja Raamatun kertomukset ja muistan sen, että ne teki minuun kyllä aikamoisen vaikutuksen. Ja varsinkin muistan sen, kun kolmannella luokalla, siis kansakoulun alakoulun kolmannella luokalla, meillä oli meidän kirkkoherran
puoliso, niin uskonnonopettajana hän opetti meille varmasti monta muutakin asiaa, mutta erityisesti käskyt muistan hyvin, kuinka hän hyvin, hienosti Lutherin selityksin meille opetti ne, ja ne jäi mulle hyvin mieleen. Mä muistan vaan, mulla oli sitten pulpettikaveri siinä, ja me vaan ihmettelin, mitä se hourin tekeminen on, kun ei tiedetty sitä, ja ajateltiin varmaan, että se tarkoittaa varmaan, että ei saa olla humalassa. Mutta muuten ne jäi ihan oikein sillä tavalla mieleen, kun opettaja ne opetti. Ja otin ne siinä mielessä vakavasti, että tämä on sitä elämää, mitä Jumala tahtoo, että ei valehdella, ei varasteta, kunnioitetaan vanhempia ja uskotaan Jumalaan ja niin poispäin. Mutta kun ei meillä kotona harrastettu Jumalan sanaa nyt erityisemmin, niin se jäi semmoiseksi sivuasiaksi, jota mä en koskaan kieltänyt, mutta se nyt sitten myöskään sitten aiheuttanut suurempia seuraamuksia silloin vielä. Ja sen muistan sitten kyllä, kun tuli semmoinen varhaisnuorison iän herätys, niin kuin kuulemaan se on yleistä, että tuommoisen 12-13-vuotiaana ruvetaan itse miettimään. Ja mä joudun miettimään iankaikkisuutta. Se oli semmoinen asia, ei mulla kukaan sitä sanonut, mutta rupesin ajattelemaan iankaikkisuutta, ja se rupesi pelottamaan ihan, että miten minun käy. Ja tiesin kyllä olevani syntinen, vaikka mä sitä kauhean vakavasti ottanut, mutta ajattelin, että jos nämä kaikki on totta, niin miten minun käy. Ja iltaisin ajattelin, että huomenna on meidän kirkkoherran puheille, kun hän oli myös meidän koulussa opettajana ja sitten keskikoulussa. Mutta sitten aamulla se tuntui ihan tyhmältä ajatukselta. Ja, mutta siis sen mä sanoin, että silloin kirkko otti itsensä vakavasti. Kirkko oli vakava yritys, vakava yhteisö. Ja sielläkin kunnioitettiin kirkko, missä ei siellä sitten käyty. Aivan. Ja Pyhä Henki sai paljon materiaalia, että kun oli opeteltu näitä. Kyllä. Miten se sitten se nuoremmalla iällä sitten tuli tämä uskoon tulo? Joo, sitten lukioluokalla meillä oli semmoisia, ehkä noin kolmasosa luokasta, jotka oli tullut kesällä tai hiljattain ihan tietoisesti uskoon. Se oli semmoinen erityinen juttu. Meidän koulussa keskusteltiin paljon näistä asioista sitten, ja mun täytyy sanoa, että aluksi mä vastustin niitä uskovaisia, en nyt kovin aggressiivisesti, mutta äänekkäästi kuitenkin. Mutta sitten sen ensimmäisen lukiovuoden aikana, niin mulle itsellekin selvisi sitten evankeliumi, eli se, että minun synnit on kaikki jo valmiiksi maksettu. Mä muistan sen mulle yhtenä iltana, olin ollut meidän seurakunnan nuorten retkellä kaukana Keravalta Mäntsälässä. Siihen aikaan oli pitkiä matkoja. Tulin sieltä kotiin ja kotimatkalla sitten muistelin niitä lauluja, mitä siellä oli laulettu. Ja siellä yhdessä laulussa sanotaan, että maailman synnit hän ristille kantoi, kaikkien puolesta kuollut hän on. Ja niin poispäin. Ja siinä sitten sanotaan, että minunkin syntini ovat kaikki maksettu. Oliko se tyypillistä osallistua tällaisille seurakunnan nuorten? No ei, pieni joukko. Senkin oli, vaikka oli meitä aika iso joukko, mutta kun ajattelee koulutovereita, niin vain harvat tuli seurakunnan tilaisuuksiin, vaikka me aina kutsuttiin sitten muitakin. Mutta sä olit mennyt ennen
tavallaan ennen kuin tulit uskoon, niin kuitenkin? No, ne luokkakaverit aina yhä uudestaan kutsu, niin jossain vaiheessa ei kehdannut enää keksiä jotain tekosyitä ja sitten menin mukaan aluksi. En voi sanoa vasten mielestä, mutta sillä tavalla, että ei ollut aikomustakaan, että mä sitten rupean myöhemmin käymään. Mutta se sana sitten alkoi vaikuttamaan. Joo. No minkälaiseen seurakuntayhteyteen ohjauduit siitä vai ohjauduitko? No sanoisiko, että me kyllä sitten nuorenakin silloin tällöin käytiin kirkossa, mutta ei ollenkaan joka sunnuntai. Ja meille tuli semmoinen tuntu, vaikka me kirkon piirissä, siis Keravan seurakunnan piirissä kokoonnuttiin ja meidän Keravan seurakunnan nuorisotyöntekijät johti sitä meidän työtä ja opettivat erittäin hyvin. Olen edelleenkin hyvin kiitollinen siitä, mitä silloin opetettiin Raamatusta. Me luimme Raamattua pääasiassa ja meillä oli polvirukoukset ja veistettiin virsiä ja hengellisiä lauluja, ei mitään sivuohjelmia vaan. Ja se oli niin täyttä tavaraa, että se ruokki kyllä, mutta emme oppineet käymään kirkossa varsinaisesti. Ja meistä tuntui, että jos papit, että mitä niillä on tekemistä meidän uskomme kanssa. Totta kai ei kukaan meille näin sanonut, mutta jotenkin se vaan meni sillä tavalla, että me oltiin omissa piireissämme. Ja sitten kun tultiin opiskeluikään, niin käytiin Helsingissä kuuntelemassa eri pappeja ja saarnaajia, erilaisissa piireissä oltiin. Ja sillä tavalla, että jälkeenpäin niin sen voisi luokitella, että se oli tietynlaista viidesläisyyttä, siis se oli tämä viides herätysliike, että se ei kuulunut mihinkään näistä vanhoista herätysliikkeistä, mutta me oltiin Keravan seurakunnan nuoria vaan omasta mielestämme, niin kuin olimmekin. Sitten myöhemmin opiskeluaikana, niin sanoisiko, että se viidesläisyys oli se meidän ilmapiirimme ja ympäristömme. Hyvinä ja mahdollisina huonoinnakin puolinensa. Tai puutteenensa. No oliko silloin jo havaittavissa jotain liberaaliteologian? Oli joo. Meillä oli silloin jo hyvin tietoisena, että vaikka kaikki uskovat ensin ajattelee, että he menee lukemaan teologiaa, se tuntui ainoalta mahdollisuudelta toisaalta, mutta sitten samalla meitä varoiteltiin, että Helsingissä voi usko sitten sammua. Mm. Kyllähän silloin jo yliopistoteologiassa oli omat syynsä kritiikkiin, niin kuin varmaan aina on ollut. Niin, aivan. No, miten se sitten eteni siitä, että sinä sitten kuitenkin päädyit sinne teologiseen? No, mä päädyin sinne ja en päätynyt, että olin yhden vuoden siellä, luin hebreaa ja kreikkaa, kävin niillä kursseilla, siis ei kielitieteellisellä puolella, vaan just teologisella puolella. Ja sitten me silloisen morsiammeni kanssa niin päädyttiin kansanlähetyksen ensimmäiselle lähetyskurssille, josta sitten kehittyi semmoinen teologinen koulutus. Kävin sen ja sitten suoritin vasta teologian maisterin Saksassa, en Helsingissä. Joo. Tavallaanhan se on ollut varmaan aika hyvä, suojaava tekijä. Joo, mä olin silloin jo aika mies, kun mä siellä valmistuin työn johdessa, luin Saksassa ja mulla oli sitten 4 isoa poikaa, kun mut sitten vihittiin Tampereella papiksi. Joo. Eli siinä oli semmoisia kiintopisteitä jo, mitkä tavallaan ohjas. Joo, osas olla jo kriittinen ja ei uskonut kaikkea, mitä profat sanoi, mutta toisaalta myös
osas ottaa niiltä sen, mitä heillä on annettavaa. Että mä suhtaudun hyvin kunnioittavasti meidän opetukseen siellä Heidelbergissä. Siellä on, joo, kyllä. No joo, no tuossa puhutin, tai mainitsit jo tuon lähetyskurssin, mutta kertoisitko vielä, että miten se lähetyskutsu sulle tuli sisäisesti ja ulkoisesti? Joo, no ennen uskon tuloa, kun meillä oli niitä uskovaisia meidän luokalla, niin mä lupasin itselleen, että minusta ei koskaan tule kommunistia eikä siis tämmöistä uskovaista kristittyä, kun mä pidin itseäni kristittynä. Ja no sitten minusta tuli yksi näistä uskovaisista ja sitten samalla lailla mä ajattelin lähetyksestä, kun, että viimeinen asia, mihin ihminen voi elämänsä pistää ja pahin tuhlaus on lähteä lähetystyöhön. Ja se oli siis mulla ihan uskovaisenakin tämmöinen ajatus. Joo, erikoinen. Ja sitten vaan nämä ylioppilaslähetys siihen aikaan, sanottiin ylioppilaslähetys, ja jotkut muutkin järjestöt järjesti tämmöisiä ylioppilaiden kristillisiä päiviä. Joutjärven kirkossa oltiin vuonna 1964, ja mä olin silloin vielä lukiolainen, mutta meidätkin sitten hyväksyttiin sinne. Ja siellä sitten Taiwanissa työtä tehnyt lähetyssaarnaaja pastori Haataja piti puheen, ei mitään kiihkopuhetta eikä tunteisiin vetoa, vaan ihan asiallisen puheen siitä, mitä hänen työnsä on ollut Taiwanilla, evankeliumin julistamista. Ja se avasi mun silmäni, että tämähän on, ei olekaan semmoista jotain epämääräistä auttamista ja kaikkea semmoista, vaan että on kysymys siitä, että julistetaan evankeliumia siellä, missä sitä ei ole vielä julistettu. Ja silloin ensimmäisen kerran mä ajattelin, että tämä saattaisi olla sitten minun kutsumukseni, jos minut semmoiseen työhön kutsutaan. Aluksi te lähditte Saksaan, eikö niin? Joo. Sinne muslimien parissa tekemään työtä, niin mikä siellä oli Saksan kirkon tila? No se oli siis semmoinen, ensinnäkin tilanne oli tämä, että oli ollut nämä Münchenin olympialaiset. Ja siellä oli eri puolilta maailmaa tämmöisiä kristillisiä nuorisoporukaita. Ja sitten todistavassa koko maailmalle sillä tavalla, koska siellä oltiin. Niin suomalaiset ryhmät sai hyvän kontakti moniin turkkilaisiin. Siellä lyhyen aikana, mitä muutama viikon siellä sitten oli. Ja meistä tämä kansanlähetyksen nuoriso-osasto niin tiesi, että me olemme kiinnostuneita turkkilaisista, vaimon ja minä. Ja ne sitten ehdotti, että mentäisiin sinne Münchenin lähelle ja otettaisiin näihin ihmisiin kontakteja, joihin oli suomalaiset saanut kontakteja silloin. Katsotaan, mitä siitä tulee. Ja niin me 72 syksyllä sitten muutimme Müncheniin tai Münchenin lähelle. Ja se oli mun työmaa niin sitten viiden vuoden ajan tietyn keskeytyksiin. Silloin oli alle 1 000 000 turkkilaista siirtotyöläistä Saksassa, ja se kovasti alkoi juuri silloin lisääntyä, että niitä tuli. Niitähän on nyt ehkä 3-4 miljoonaa turkkilaista Saksassa. Joo. Ja kerroit, että siellä oli, oliko se jo heti silloin aluksi semmoista asennetta, että ihan teologien parista tuli kyseenalaistusta tälle työlle? No aika pian meillä oli yhteys, siis Bayern on katolinen maa, mutta siellä on myös evankelisen noin muistaakseni 2 miljoonan suuruinen luterilainen kirkko.
ja olimme sitten näihin seurakuntiin yhteydessä ja meihin suhtauduttiin no, aika ystävällisesti, välillä vähän tylysti, mutta se nyt ei mitään haitannut. Mutta sitten kun olin vähän enemmän tekemisissä pappien ja teologien kanssa, niin joudun ihmettelemään semmoista kysymystä, jota Suomessa ei koskaan ollut vielä joutunut, johon ei joutunut kirkossa vastaamaan, muuten kyllä, mutta ei kirkon piirissä. Että semmoisetkin papit, jotka sanoisiko ymmärsivät kyllä evankeliumia, julistivat itse evankeliumia, niin he sanoivat, mikä antaa teille oikeuden näille muslimeille julistaa evankeliumia, että viette heidän, niin kuin on tullut ulkomaille, että viette heidän niin kuin kalleimman heidän uskontonsa pois. Se yllättyi, että papit tällä tavalla kysyy. Ja no, me totuttiin siihen, että joutui usein siihen vastaamaan. Mä olin pappien päivillä siellä ja mua pyydettiin pitämään esitelmiä erilaisissa kirkollisissa piireissä, seurakunnissa ja yhä uudestaan jouduttiin tämä kysymys siis kuulemaan ja vastaamaan siihen. Ja silloin mä huomasin, että siis Suomessa on ihan päinvastoin semmoista, jotka nyt ei ole kauhean lämpimiä evankeliumistyölle, semmoisetkin papit ymmärsivät kyllä, että miksi tämmöistä työtä tehdään. Että Suomesta en joutunut silloin 70- ja 80-luvulla tämmöiseen kysymykseen vissiin ikinä vastaamaan. Siis kirkon piirissä. Niin, joo. Mutta silloin mä aavistin, että kylmemmät tuulet tulee puhaltamaan. Niin, että tulossa joo, on. Kyllä. Joo. Ja valitettavasti aavistukseni oli oikea. Niin, joo. Kun me ollaan totuttu Suomessa luterilaiseen valtakirkkoon ja Saksassakin valtakirkko tarkoitti kristillistä kirkkoa, joo, niin sitten nämä muslimit, joita te tavoititte, niin he taas joutu vaihtamaan omasta niin sanotusta valtakirkostaan, eli siitä islamista, taas sitten niin kuin kristilliseen kirkkoon. Niin mitä se heidän näkökulmastaan tarkoitti ihan käytännölliselläkin tasolla? Joo. No, sanoisiko ensinnäkin näin, että semmoiset ihmiset, jotka halusivat suojella näitä turkkilaisia meiltä, ainakin verbaalisesti, niin he eivät ymmärtäneet sitä, ettei kukaan turkkilainen ole niin sinisilmäinen, että hän noin vaan lähtee jonkun papin tai jonkun kristityn puheiden perään, vaan he tietävät itse hyvin tarkkaan, mitä se merkitsee. Ja varsinkin turkkilaisten keskuudessa on aika pieni joukko se, joka on kääntynyt kristinuskoon. Et kun me kuullaan nyt persialaisista, siis iranilaisista, siellä on ei sielläkään valtavat massat tietenkään, mutta ihan toisenlaiset luvut niitä, jotka ovat kääntyneet kristityiksi kuin turkkilaista parissa. Mutta turkkilainen, joka Saksassa tuli seurakuntaan tai otti kasteen, niin hän tiesi kyllä hyvin, mitä hän siinä tekee ja monilla on kysymys, mitä perhe sanoo tästä ja niin poispäin. Ja sitten myöhemmin, kun Turkissa meillä oli seurakunta, niin siellä monella kävi sillä tavalla, että erotettiin siis he menettivät työpaikkansa, kun työnantaja kuuli, että on tullut kristityiksi, niin ei kuitenkaan kaikki. Joillekin ei ollut ulkonaisesti mitään hätää, mutta joillekin oli sitten aika isotkin seuraukset. Puhuit kylmistä tuulista, niin monet on käyttänyt sanaa uskonnonvaihdos sitten Evolut-kirkosta puhuttaessa. Että sitten tuli tämä vuonna 1986 naispappeiden hyväksyminen. Niin mitä silloin ajattelit tai miten reagoit siihen? No, kyllä mä surin sitä ja tietysti harmitti semmoinen, että sitä aina puhuttiin semmoisen, että eikö tykkää naisista tai eikö hyväksy naisia. Ja tässä suretti se, että
kirkko ei ota enää vakavasti Jumalan sanaa. Ja se on semmoinen konkreettinen kohta. Ja moni semmoinenkin pappi, joka muuten ottaa vakavasti Jumalan sanaa, niin tässä sitten selvän, minun mielestäni hyvin selvän Paavalin sana ja muutenkin Raamatun sanan torjui. Ja siitä voi sanoa, että alkoi pikkuhiljaa ihan erilainen ilmapiiri kirkossa. Ainahan kirkossa on ollut ongelmia. Ihan ensimmäisestä sukupolvesta asti, apostolien ajasta asti on ollut suuria ongelmia kirkossa, niitä tulee aina olemaan. Mutta tässä kirkko teki tietoisen askeleen ajan hengen mukaan eikä pyhän hengen mukaan. Ja se oli hyvin harkittu ja ikävästi argumentoitu asia. Silloin mä toivoin, oikeastaan tiesin, että tämä tulee Suomessa varsinkin leviämään niin, että kohta on enemmän naispappeja kuin miespappeja. Ja tämä aletaan käsittää kohta naisten ammatiksi. Suomi on vähän semmoinen maa, että kaikki menee vähän yhteen suuntaan. Niin mulle monet sitten sanoivat, että ei naiset rupea tämmöiseen, että jotkut harvat, mutta nyt näemme, että niinhän se on. Ja ennen kaikkea se valheellinen tai itsensä pettävä argumentointi oli minusta sinänsä surkeata. Eihän ollut kysymys naisten oikeuksista tai semmoisista, vaan Jumalan sanasta. Huomasitko, niin kun sitten kun oli tällaisia kotimaan jaksoja, niin vaikuttiko se sitten ihan käytännössä? Kyllä vaikutti. Meilläkin oli sillä tavalla, että kun käytiin Suomessa, usein oltiin kesäloma Suomessa, silloin joissakin nimikkoseurakunnissa saarnasin aika useinkin ja oli toisaalta hieno saarnata niille ihmisille, jotka olivat myös meidän työmme takana. Ja siihen liittyy siis todella paljon hienoja asioita. Mutta sitten alkoi käydä niin, että sitten siellä on naispappi liturgina tai jotenkin, mutta ei vielä monta kertaa käynyt, mutta mä otin ensin semmoisen tyylin. Mä ajattelin, että tämä on kirkon ongelma eikä minun ongelma, niin että mä tulen saarnaamaan, kirkko vastaa siitä, mitä siellä on muuten. Mutta sitten jossain vaiheessa kävi niin mahdottomassa, että olin saarnaamassa, siellä oli neljä naispappia oli palvelemassa. Fiksuja ihmisiä, jotka suhtautui minuun kohteliaasti, minä heihin, että ei siinä mitään, mutta huomasin, että tämä ei nyt vetele. Se ei ollut sitten viimeiseksi saarnavuoroksi, jossa mä en kysynyt, että kuka siellä on sitten muuten palvelemassa. Jos myöhemmin sitten, jos oli nainen tiedossa liturgina, niin mä jäin sitten pois. Luther-säätiöhän aloitti sillä tavalla, että oli pyrkimys ratkaista tämä naispappeuden tuoma ongelma sillä, että piispa Olavi Rimpiläinen vihki Juhana Pohjolan perustamaan tällaisia. Joo, hän antoi virkamääräyksen Juhanalle perustaa jumalanpalvelusyhteisöjä. Niin. Kyllä. Eli se oli tavallaan Evolut-kirkon sisäinen toimeksianto. Kyllä. Niin, minkälainen tuntu sinulla oli silloin siitä? No, mä olin kyllä iloinen siitä, että kirkon piispoista joku teki näin konkreettisen ehdotuksen ja kuulin siitä. Ja se oli minusta sellainen rohkea ja järkevä toimeksianto. Mutta mä en silti uskonut, että se tulee elämään. Alkoi hyvin pienellä porukalla ja noin tuntui, että onhan näitä tämmöisiä yrityksiä ollut ennenkin. Ja ne on tuomittu niin kuin semmoiseen heikkouteen, ettei ne pysty jatkamaan kovin kauan.
Ja siinä onneksi olin väärässä. Niin, siinä sitten lopulta oli kysymys siitä, että mistä saadaan enää pappeja. Että se aikoinaan se naispappeuspäätös, niin sehän sisälsi sen kuuluisan ponnen, eli ensimmäinen selitys tai tulkinta tälle uudelle päätökselle oli se, että ne, jotka vastustaa naispappeja, niillä on kirkon virat kaikki avoinna, että ei ketään sulita pois, mutta sen kyllä aavisti jo silloin, että näin ei tule jatkumaan ja kirkko ei pitänyt sanansa varmaan vuottakaan. Niin. Kun te lähdette sinne Turkkiin perustamaan seurakuntaa, niin todella niin kuin kerrot, niin Turkissa on se 99% islamilaisia ja sitten alle 1% kristittyjä. Niin minkälaisen tilanteen se käytännössä aiheutti? Minkälaisten asioiden kanssa siellä painittiin? No ensinnäkin on aina kysymys, että missä kokoonnutaan? Ketä voi kutsua? Millä kielellä puhutaan, kun aluksi oli ulkomaalaisia, siis pääasiassa suomalaisia siellä seurakunnassa. Ja me jouduimme näin sitten aika pian vaihdettiin turkin kielelle, hyvinkin pian. Mutta sen muistan, että usein varsinkin alkuvaiheessa, kun olin saarnapöntön takana siellä sitten ja katsoin sitä seurakuntaa, niin voinut olla ajattelematta, että jokainen minibussi, joka kulkee tuolla tiellä Turkissa, on semmoisia pienempiä kuin meidän bussit, mutta isompia kuin meidän tavalliset autot, niin jokainen minibussi vie enemmän ihmisiä, kuljettaa enemmän ihmisiä kuin meidän kirkossa istuu turkkilaisia. Se pienuuden voima, se siis negatiivinen voima, se oli semmoinen ihan kiusaus alussa, että sitten mä ajattelin, no tänne tulee ne, jotka Jumala kutsuu ja Jumala antoi kasvua sitten pieniä, me oltiin kasvunkin jälkeen, mutta kuitenkin, että oltiin jo semmoinen seurakunta, kun meilläkin nyt täällä on kymmeniä ihmisiä kuitenkin mukana ja aina oli kasteoppilaita ja semmoista ja koko ajan kuitenkin tietoisuus siitä, että me ollaan semmoinen pieni ilmiö miljoonien muslimien keskellä. Ajatteletko, että se on tämä tausta ja kokemus sieltä on auttanut ihan konkreettisesti jäsentämään sitä kirkon suhdetta valtioon? Joo, selvästikin. Siis Turkissa ei kirkko voi kuvitellakaan olevansa valtion oikea käsi tai vasen käsi tai mitään semmoista tai naimisissa vallan kanssa, vaan tietää koko ajan, että valtio on se, joka asiat määrää ja kirkko elää omaa elämäänsä ja pyrkii sitten olemaan itsenäinen tietenkin. Ajatteletko, että täällä olisi hyvä ottaa oppia siitä, että me ollaan niin kauan saatu olla rauhassa, että on saattanut hämärtyä se suhde. Joo, siis ainakin sillä tavalla kannattaa oppia se, että tajutaan, että jäsenyys seurakunnassa, kirkossa ei ole mikään jokamiehen oikeus, joka ilman muuta kuuluu kunnon kansalaisille, vaan siinä on kysymys suhteesta Jumalaan ja seurakuntaan ja uskosta. Ja totta kai me rukoilemme esivallan puolesta, se on Raamatun meille antava velvollisuus ja saamme kiittää siitä, että meillä on esivalta hoitanut monet asiat hyvin, mutta viime vuosina on jo kylmemmät tuulet puhaltaneet, että meillä, joka tunnustautuu kristilliseen totuuteen, niin ei olekaan enää suojattu. Siis välttämättä. Että tietysti jotkut joutuu sen tuntemaan hyvinkin konkreettisesti, niin kuin nämä meidän oikeudenkäynnit osoitti. Aivan. Ja jos valtiolta tulisi joku kielto kokoontua, niin sitä ei tulisi noudattaa. Niin, siis
kirkon velvollisuus on kokoontua yhteen. Jos valtio estää sen, niin on silti kokoonnuttava. Ei meidän tarvitse uhota eikä mitään semmoista, mutta pitää kiinni Jumalan meille antamasta oikeudesta ja velvollisuudesta. Joo. Ei voi olla kristitty etänä. Joo. No, Luther-säätiö lähti sitten etenemään ja seurakunnat kasvamaan, mutta sitten vuonna 2004 tuli tämmöinen jupakka, ehtoollisjupakka, eli Eero Huoviselta evättiin yhdessä Luther-säätiön messussa ehtoollinen, niin mitä silloin ajattelit siitä? Miten reagoit? No, mä en silloin niitä taustoja kauhean hyvin tiennyt, mutta itse asiassa aavistin oikein. Ja kysymys oli siitä, että Juhana Pohjola ja Sakari Korpinen joutuivat siis johdonmukaisuussyistäkin, siis siinä mielessä niin kuin oma seurakuntansa edes pitämään kiinni siitä opetuksesta, jota he olivat antaneet, että ehtoollisyhteys on enemmän kuin joku jokamiehen oikeus, että mennään vaan ehtoollisen, vaan ollaan samaa mieltä. Ja nyt sinne tulee piispa paikalla, joka on kieltäytynyt vihkimästä monia niistä, jotka oli siellä seurakunnassa istumassa. Ja jos ei tälle porukalle saa vihkiä pappeja, eikä heistä saa ottaa pappeja, niin minkälainen on sitten seurakunnalle yhteys tähän piispaan. Eero Huominen, hyvä teologi, hyvä mies ja sympaattinen mies, mutta siinä hän on toiminut minunkin nähdäkseni väärin. Ja kun kuulin siitä, niin kun mä hämmästyin ja nostin olematonta hattua, niin mä ajattelin, että minusta ei olisi ollut siihen, että Sakari Korpinen ja Juhana Pohjola niin toimivat rohkeasti ja saivat siitä paljon kuraa päällensä ja väärää ymmärrystä ja asioiden väärin selittämistä, niin kuin tämmöiseen aina liittyy. Joo, tämä oli jonkinlainen vedenjakaja kyllä tässä, niin kuin, että ei ollut kirkon ja Luther-säätiön suhteessa. Joo. Ilman muuta. No sitten vuonna 2011 te palasitte Turkista sitten lopullisesti. Joo, varsinaisesti 2012 aloitettiin elämä täällä. Okei, joo. Niin mikä silloin oli Luther-säätiön tilanne ja toisaalta teidän suhde sitten Luther-säätiön? No siinä vaiheessa oli seurakuntiakin syntynyt aika paljon enemmän ja molemmat Suomessa olevat pojat olivat vakiintuneet niihin seurakuntiin, joissa he olivat. Ja kaikin tavoin meillä oli jo luottamus siihen, että tästä tulee jotain, että tämä ei lopu yhtäkkiä tämä. Ja sitten jossain vaiheessa joku esitti minulle semmoisen asian, että olisinko mahdollisesti valmis ehdokas piispuuteen. Ja aluksi tuntui täysin mahdottomalta asialta, mutta sitten tätä pyyntöä toistettiin jo ennen kuin me tulimme Suomeen. Niin mä halusin kuitenkin sen työkauteni tehdä loppuun, mikä me olimme aloittaneet Istanbulissa. Mutta se ajatus oli jo ilmaistu ja siis sehän minua siihen siinä mielessä kutsutaan, että kutsumalla minusta olisi heti tullut piispa tai jotain sellaista vaan ehdokkaaksi, että olisinko valmis suostumaan ehdokkaaksi. Siinä sitten vaimoni kanssa sitä paljon mietittiin, kun kutsu toistettiin niin pitkän ajan kuluessa, niin ajateltiin, että jos me tällä tavalla sitten voidaan palvella näitä nuoria pappeja, niin olkoon menneeksi. Ja mä asetuin sitten ehdokkaaksi ja pidin siitä kiinni, että en ole ainoa ehdokas, että ainakin teoriassa on mahdollista valita joku muu. Ja sitten
minut valittiin. No olit saanut tosiaan rovastin arvonimen Evrut-kirkossa ja nyt sinut kutsuttiin siis Luther-säätiön piispaksi. Ja Luther-säätiö oli silloin vielä Evrut-kirkon sisällä, niin mitä ajattelit silloin siitä? No, se oli selvä, että eihän tämä ole normaali tilanne. Ja sanoisinko, teoriassa ei edes mahdollinen, vaan kysymys oli siitä, että tämä valtakirkko ei suostu antamaan pappeja, semmoisia pappeja kuin meidän seurakuntamme tarvitsevat. Eihän meillä ole mitään valtuutta käskeä ketään tietenkään, mutta me näimme, että siis teologiset perustelut oli väärät ja me emme tule saamaan siis pappeja, semmoisia pappeja, joita me pidämme oikeana. Se ei tarkoita sitä, että ne on kaikessa meidän meikäläisiä tai meidän mieltä, vaan jotka pitävät siitä virkakäsityksestä, jota Suomen kirkko oli aina siihen mennessä edustanut kiinni, niin tämmöisiä pappeja ei enää voinut saada. Ja sitten meillä oli jo Ruotsissa vihitty joitakin pappeja, ja jotkut muut papit oli siirtynyt meille, niin he tarvitsivat esimiestä ja Evrut-kirkko ei missään tapauksessa ollut valmis antamaan heille semmoista piispaa. Sen takia mä katsoin ihan tunnustuskirjonkin mukaan, että ei ole ainoastaan oikein tai luvallista, vaan on velvollisuus tehdä jotain. Seurakuntia ei saa jättää ilman paimenia. Ja se oli minulla sitten motiivina ja täytyy sanoa, että harvoin on kauhistunut omia askeleitani niin paljon kuin siinä, kun lähdin sille, suostuin sille tielle. Siis tajusin, että tämä on hirmuisen iso juttu. Ja näin sen vastuuni siinä, eikä mulla ollut mitään illuusioita siitä, mihin minä pystyn tai mitään semmoista. Mutta ajattelin, että nämä pastorit tarvitsee pastorin. Että se oli, mulla päällimmäisenä piispan virasta oli silloin mielessä ja oikeastaan vieläkin, että hän on ennen kaikkea pastorin pastori. Aivan. No miten se Evrut-kirkko sitten reagoi tähän? No ihan ymmärrettävästi, kun Tampereen tuomiokapitulin päätös oli se, että ensin kuulivat minua, niin kuin sanotaan, kirjoitin heille oman käsitykseni asiasta ja parinkin kertaa sen kirjoitettiin edestakaisin ja sitten siellä tuli päätös, että minulta otetaan pappisoikeudet pois. Ja se sanotaan, että ei muuta voinut tapahtuakaan. Teoriassa ainoa toinen mahdollisuus olisi ollut, että tuomiokapituli olisi sanonut, että me olemme väärässä ja sinä olet oikeassa ja me teemme parannuksen ja sinä saat olla piispa. No sen tietää jokainen, että ei niin voinut käydä. Että eivätkä missään tapauksessa voineet hyväksyä jonkun valtakirkon systeemin ulkopuolelta tulevaa kasvavaa toista kirkkoa tai piispaa tai mitään muuta. Mites sitten että sinut erotettiin tai vietiin pappeus, mutta miten sitten erositko Evrut-kirkosta itse? No ensin en eronnut ja ehkä samasta syystä kuin moni muukin, että ei halua erota isien kirkosta, että vain ateistit ja kommunistit tai jotkut muut erosivat kirkosta. Se oli tietysti jonkinlainen tekijä vieläkin, mutta
sitten mulla oli semmoinen harhakuva, että tällä tavalla mä vielä pääsen jonkinlaiseen kontaktiin niin kuin teologien kanssa ja piispojen kanssa. Me voidaan puhua tärkeistä teologisista asioista, että luulisi, että kirkkokin on kiinnostunut siitä, että tämmöinen joukko aktiivi kirkkokansaa, niin ei näe enää mahdollisuus käydä meidän kauniissa kirkoissamme, vaan joutuu pitämään ihan muualla Jumalan palveluksen. Luulisi, että piispakuntakin olisi tästä kiinnostunut. Tämä oli minun odotukseni, että päästään tämmöiseen keskusteluun ja saadaan mahdollisesti ihan järkeviäkin ratkaisuja aikaa, mutta on osoittautunut, että ei kirkko ole kiinnostunut keskustelemaan meidän kanssamme. Ja sitten jossain vaiheessa sitten jätin tämän Evlut-kirkon, tämän valtakirkon jäsenyyden. Ja se ei ollut mikään teologinen muutos, vaan ihan vaan tämmöinen käytännön ratkaisu sitten. Mm. No sitten ei kauan mennytkään, niin lähetyshiippakunta ilmoitti olevansa itsenäinen kirkko. Joo, siihenkin kypsytti pikkuhiljaa, että meillähän käytti tämmöistä hassua termiä jossakin, taisi olla meidän hiippakunta säännöissäkin, tai siis hiippakunta järjestyksessä oli tämä, että olemme kirkollinen rakenne. Mutta sillä ilmaistiin siis sitä, että ei haluttu aivan kuin astua myöskään täällä olevan kirkon ja seurakuntien varpaille, vaan me halusimme korostaa sen, että on kysymys siitä, että meillä on paikkoja, missä mennään Jumalan palvelukseen, jossa tämä virkakäsitys on se, mikä Suomen kirkossa on aina ollut. Se liittyy muitakin kuin vaan tämä virkakäsitys, mutta se nyt oli semmoinen konkreettinen kohta sitten. Sitten jossakin vaiheessa, kun me rupesimme myös sitten solmimaan yhteyksiä toisiin kirkkoihin ulkomailla, luterilaisiin tunnustuksellisiin kirkkoihin, niin siinä yhteydessä me sitten muistatin Saksan itsenäisen luterilaisen kirkon piispa kysyikin meillä, että keneltä te kysytte lupaa, kun te vietätte ehtoollista tai teette muita. Me sanottiin, että ei keneltäkään, että me teemme itsenäisiä päätöksiä. Sanoin, että no sitten te olette jo itsenäinen kirkko. Ja sitä me jäimme sitten miettimään ja totesimme, että niinhän se on. Että meidän täytyy ottaa se rooli, jossa me oikeastikin olemme. Mm. No kerrotko, että mitä jäi päällimmäiseksi tästä sun ajasta piispana sitten? No monta asiaa jäi, mutta semmoinen, kun pidin itseäni siis pastorin pastorina, niin kaikissa meidän pappien kokouksissamme ja yhteydenpidossa ja meillä on kursseja tai semmoisia asioita, joita yhdessä pohdimme, niin pidin hyvin tärkeänä se, että meillä saa ajatella vapaasti. Se ei tarkoita sitä, että voi yhtäkkiä Jumalan sanan heittää syrjään. Meillä papit antaa siis pappislupauksensa tai pappisvalansa tietenkin Jumalan sanalle ja tunnustukselle. Niistä pidetään kiinni, mutta on paljon asioita, joista papit voi olla eri mieltä tai katsovat eri kannalta tai joista voidaan keskustella ja joista myös keskustellaan meitä hyvinkin vakavista ja suurista asioista, niin aina pidin siitä kiinni ja myös tiedän, että mun seuraajani pitää siitä kiinni, että meillä ollaan vapaita. Ulkopuolista joskus meistä luulee, että me ollaan semmoinen niin kuin tiukkaan lyöty porukka, että kaikki on pakko ajatella samalla lailla. Nimenomaan ei ole. Meillä iloisesti keskustellaan, iloisesti ollaan joskus eri mieltä ja semmoinen vakaumus, joka on pakotettua, niin ei ole minkään arvoinen. Se ei kestä sitten tiukan paikan tulla. Siis vakaumuksen täytyy syntyä vapaudessa, muuten sille ei mitään arvoa. Ja sehän suojelee myös evankeliumin vapautta. Niin,
Ehdottomasti, joo. Siis evankeliumi aiheuttaa vakaumuksen ja uskon omalla voimallansa, ei ihmisvoimalla. Kun muistan siitä, kun mulle selvisi aikana nuorena sitten Jumalan armo, niin se tuli juuri siltä nyt laulun sanojen muodossa. Se olisi voinut tulla Raamatun sanojen tai Saanatun sanan muodossa siitä, että minunkin syntini ovat maksetut jo valmiiksi. Niin samalla tavalla kaikki teologinen, oikea teologinen vakaumus, se syntyy Jumalan sanan synnyttämänä, eikä pakotetusti tai päähän lyödysti tai jotenkin sillä tavalla. Ja olen ollut valtavan iloinen, kun meillä on työntekijäpäiviä, jossa meillä on nykyään kymmeniä pappeja. Et kuinka vapaa ilmapiiri ja iloinen ilmapiiri siellä vallitsee. Varmasti ihan eri lailla kuin monet ulkopuoliset kuvittelee. No tällä hetkellä lähetyshiippakunta siis on ihan virallisesti itsenäinen kirkko, mutta sitten meillä on tämmöinen kaksoisjäsenyys. Eli tosiaan voi olla lähetyshiippakunnan jäsen ja sitten myös Evolut-kirkon rekisterissä. Niin mites tällainen tilanne on mahdollinen? No ensinnäkin tässä on kysymys ihan luonnollisesta kehityksestä, että suurin osa meidän jäsenistössämme tulee tästä valtakirkosta, Evolut-kirkosta, koska se nyt on Suomessa kaikkein suurin ja me olemme luterilainen. Meillä on siis sama tunnustus kuin tällä valtakirkolla on, ihan yksi yhteen suorastaan. Emme perustaneet mitään uutta uskontokuntaa siinä mielessä. Nyt tämmöisiä ihmisiä, jotka tulee, niin kuin minäkin olin, tulen Evolut-kirkon piiristä tähän toimintaan ensin näihin jumalanpalvelusyhteisöön. He eivät tunne niin kuin lähtevänsä johonkin toiseen uskontoon tai jotain muuta semmoista, vaan jatkavat sitä uskon elämää ja kirkollista elämää, jossa ovat ennenkin olleet, vähän toisissa puitteissa tosin. Niin me emme missään tapauksessa alkaneet minään kirkosta eroamisliikkeenä. Että se ei ollut ollenkaan meidän semmoinen intressi, että nyt erotaan kirkosta. Ja meille kirkko, varsinkin vanhemmalle polvelle, se isien kirkko on hyvin rakas ja arvokas ja on monelle vieläkin. Tämä, että voi olla kahdessa paikassa jäsen, sehän ei tietenkään ole sillä normaali. Kirkko on yksi ja sitten jos on jostain syystä joutunut erilaisiin yhteyksiin seurakunnan ja tunnustuksen tähden, niin tietysti, että olla kahdessa paikassa jäsen ei ole normaalia pitkällä tähtäimellä, mutta se on ymmärrettävää tässä meidän tilanteessa. Ja me vanhat, niin me muistamme sen isien kirkon ja tuntuu monesta on ihan mahdotonta erota siitä, vaikkei sen kanssa enää käytännössä olisi missään tekemisissä. Mä luulen, että meidän on viisainta vaan niin kuin toistaiseksi hyväksyä, että jotkut tuntee näin ja ajattelee näin ja jotkut toisella tavalla, mutta me voimme edelleen jatkaa kirkollista elämäämme näissä puitteissa. Mitä sitten tapahtuu sen jälkeen, kun tämä meidän sukupolvi on haudassa, niin se on sitten toinen kysymys. Tämä minun polveni, ikäpolveni edustajat, niin on eri seurakunnissa tullut ihan huolestuneet kysymät, kuinka me voimme jättää isien ja äitien kirkon. Mä oon siitä sitten keskustelua, että mä ymmärrän hyvin. Minuakin surettaa sitten kirkon menettäminen. Mutta jos kirkko kuitenkin perustuu siihen tunnustukseen
ja Raamatun sanaan, tai sanotaan Raamatun sanaan, jonka pohjalla sitten kirkko tunnustaa uskonsa, niin sitä isiä ja äitien kirkkoja, josta me puhumme, ei juurikaan ole enää olemassa. Se on surkea juttu ja surullinen juttu, mutta se on tosiasia. Kirkko, joka luopuu selvästi Jumalan sanasta mielellään, vaihtaa Jumalan sanan ajan hengen viisauksiin, joka kaikkein räikeimmin näkyy tässä näissä avioliittokysymyksissä ja suhtautumisessa tähän siis homoliikkeen valtavaan esimarssiin, että kirkon edustajat käyvät suojelemaan tätä homoliikettä ja propagoimaan sitä, ja niin se ei ole se kirkko. Kun mun isäni oli 5 vuotta rintamalla taistelmassa kodin, isänmaan ja uskonnon puolesta, niin hän ei varmasti ajatellut tämmöistä kirkkoa. Ja, kuten sanottu, kirkot on täynnä syntisiä, kaikki kirkot. Mutta kirkon pitää ottaa Jumalan sana vakavasti ja tuomita aina itsensä Jumalan sanan mukaan. Emme me voi väittää, että me olemme virheettömiä tai synnittömiä, mutta me tahdomme pitää Jumalan sanasta kiinni, joka siis tuomitsee meidän syntimme, mutta myös sitten julistaa Kristuksessa syntien anteeksiannon. Missä se loppuu, niin kirkko loppuu. Minkälaisena näet nyt lähetyshiippakunnan kirkon tulevaisuuden? No, näen sen, yritän olla realisti kaikin tavoin, mutta näen sen sikäli valosana, että meillä todellakin meidän papit julistaa evankeliumia, eivätkä omia ajatuksiansa. Ja minusta on iloista käydä, mä oon nyt vanha mies ja en ole aktiivisessa pappisvirassa nyt, silloin tällöin itsekin saarnaan, mutta yleensä me saan mennä kuuntelemaan nuoren etevän iloisen papin saarnaa ja istua siellä toisten kanssa. Ja ei tarvi väitellä turhista asioista. Me kuulemme siellä Jumalan sanaa. Siellä ei saarnata toisia kirkkoja tai toisia kristittyjä vastaan, vaan saarnataan sitä, mitä on aina pitänyt kirkossa saarnata. Ja saa tulla yleensä iloisin mieliin ja huojentuneena kotiin, on saatu osallistua ehtoolliselle ja meillä on julistettu synnit anteeksi ja aina minäkin vanha ukko opin jotain uutta joka saarnasta, mitä mä kuulen. Ja siellä on lapsiperheitä, on kiva katsoa, kuinka lapset menee sitten saarnan ajaksi pyhäkouluun ja saavat hyvää opetusta. Ja on kaikin puolin rohkaisevaa. Ja sanoisin, että kannattaa käydä siellä Jumalan palveluksessa, missä Jumalan sanaa saarnataan. Että jos joku pappi saarnaa hienoja omia ajatuksiansa, niin niitä voi lukea ehkä jostain muualtakin, mutta Jumalan sanaa pitää saada kuulla kirkossa. Aamen. No kiitos, Risto Piispa. No kiitos. Kiitos itsellesi. Ja kiitos katselijoille ja pysykää kanavalla ja tervetuloa messuun. Hän tuli tänne maailmaan. Karitsa pyhä suloinen sovitti synnit uhrillaan. Jumalan poika ihminen.
kansa ylös nostamaan. Jännitä nuolet jousesi, miekkasi terä paljasta. Laskeudu seurakuntasi, pyhien joukko pelastaa. Taisteluun meidät varustaa, voimassa